tallipostauksen nyt, tai videopostauksen, joka sai eniten ääniä siinä kyselyssä. Mun pitää eka siivoa Sparkin karsina ja parin muun hevosen. Sitten mä ratsastan sen. Ja kukaan ei ole kuvaamassa mun ratsastusta, koska mä oon yksin täällä tallilla. Niin silleen. No niin, mä sain karsinat siivottua ja nyt mä haen Sparkin ja se on jossain tuolla takana. Tai tuolla. Sitten kyllä varmaan edes näe, mutta silti. Ja mä harjaan sen ja ratsastan sen. Sparkin sisälle ja pitäisi sit harjata se ja mennään ratsastamaan. Kyllä. I'm fighting too hard to win. Back on the ground again. Mä menen ratsastaa ja kuten mä sanoin jo, että mitään videoklippejä tai kuvia ei tule ratsastuksesta, koska mä oon yksin tallilla ja mä en jaksa koko ajan tulla sellaista alas, että taisi jossain itsekseen kuvailiksi, niin ei tule mitään videoa. Mä päästän Sparkin hetkeksi vapaaksi. Juoksemaan loput virrat.